Okei, oliks tässä tarpeeksi räiskintä? Ei vielä. Hetkinen, tää näyttää tutulta. Okei. Oli tää kaasua. No, hetki, mistä on kaksi eri väristä? Mä en oo ihan varma mitä mulla on. Näytä. Ota se käteen, niin katsotaan. Tää on nyt kädessä tämmönen sininen. Tai musta sininen. Toi Ninebangi. Okei, no sit mulla on Ninebangi ja sitten tää harmaa oli kai kaasua. Joo, se on kaasua. Yes. Tää on niitä hyviä pelejä, missä voi oikeesti katsoa. Mitä Flippenilla on? Mulla on stangani. Kaasuja on... Eiku, flashuja on yksi. Kaasuja 4. Ja... räjähteitä 3 kappaletta. Ja vetkeä pitäis olla kans. Mä en tiedä, missä ne tulee. Noniin, mehän mennään sitten räjähteillä varmaan sisään. Ja mä taisin ottaa Leslie Italy. Oh, mulla on Leslie Italy haulikko kyllä jo. Pistä mä tähän. Joo, pistää siihen etuoveen vaan, niin Sini vahti ikkunoita. Mä oon Leslie Italy haulikon kanssa. Räjähde on siinä. Okei, elikkä räjähdyksen jälkeen niin kun järjestyksessä Flippen ja Sini menee sisään. Yes. Yes. Mä Sini menen lähemmäs vaan, niin sä teet entry. Pitääkö meidän laittaa joku jotain sinne sisään? Kyllä se mennään itse sisään tosiaan, koska ne kuulee siinä vaiheessa. Yritetään ottaa ne elossa, että... Joo. Lolles liitali. Käskytä vaan, nyt niin mä okei. Okay. Toteuta vaan. 1, 2, 3. Liikkuu. Keittiössä vasemmalla kävi ovi. Police, on your knees! Flippen vasemmalle. Sini, hands up above your head! Kato suoraan eteenpäin. Flippen hidasta. Sini siinä. Elikkä... se voi olla vähän kauempana sun stunkunille, niin jos avaat mulle oven. Joo. Sä, mä vedän sitä sisäänpäin vai työnnän? Työnnän auki, niin mä pääsen ampumaan tarvittaessa. Joo. Mä tyytteen. Hands up! Hands up, do it now! Hands up, above your head! Down on your knees! Kaksi päätyä, menen sisään. Flippeni, tarkista toi lattialukko alaspäin. Sini, tuu tänne. Lattialukko. Hands up! Eteenpäin. Ota toi paksukainen kiinni, Sini. Tässä on tää tähtäin. Entry team to talk. Suspect is secured and ready for transport. Joo, eli meillä on vielä yksi epäilty todennäköisesti. Sini, kato tuota suuntaa, mistä tultiin. Jaa. Rami, mitä sanoit mulle? Pidä se suunta, mistä me tultiin. Joo. Get on the ground, now! Otetaanko varovasti toi paikka? Ala kertoo. Sun johdolla. Täällä ylhäällä saattaa Sini olla sitten yksi epäilty. Get down! I wanna see hands! Toivottavasti se tulee tänne. Tänne jatkuu. Tyhjä. Okei, okay, ylös tullaan. Elikkä tosiaan niin kun Flippenilla stangani. Mee Sinin perässä, menkää takaisin olohuoneeseen ja lähtekää vasemmalta kiertämään. Mä pidän tätä oviaukkoa tässä näin, niin Sini hidasta. Anna Flippeni tulla perään. Okei, okay, hyvä. Elikkä Sinin johdolla. Mä niinku kiertää. Joo. Mikäs? Joo. Täällä on yksi. Avaan oven käytävän. Joku räjähdet tuossa ovessa. Avasitko sä oven käytävän? Avasin oven. Okay, no. Siellä on yksi. Get down, hands in the air! Okei, okay, mä otan tän kiinni. This ain't my fault. Eikö tää DA's gonna love you. Ei oo kyllä räjähdet. Entry team to talk. Suspect in custody, ready for pickup.
5 minuutin on tehtävä. Se on nopea. Poliisin vanha tuttu. Okei. Mikä oli paras maastopuku teidän mielestänne? Täytyy koitella noita. Oletko kaikki laittanut ne kuvat tuonne? Suunnilleen joo. Elikäs. Mä aina on harmittanut, kun näissä ei näy niitä lähtöpaikkoja selkeästi, mutta... Joo, varmaan lopystää ja sitten siinä on 2 volttia. Ja teller area, eli pankkivirkailijan alue. Ja concessions. Mikä on concessions? Me tullaan katolta. Ahaa. No niin. All right. Mistä se HK. Less lethal. Menkää te vaan eetä niin kuta. Mä käsittelen täällä. Hetki, mä säädän. Ootas. Säädän tosiaan. Niin. Pitää vaan pistää toi Toglex toi. Mitä liian pitää? Crouchi. Toglex. Joo, Toggle Crouchi pitää pistää. Voisiko joku näyttää vähän vasemmalle valoa? Kiitos. Ei näytä olevan ketään vasemmalla. Okei, porras käytävä ovi auki. Sitten varmaan alas menee vasemmalle. Joo, vasemmalle alas. Joo, otti vasemmalle. Timme varmaan sitä piirustuksen oikeasta alakulmasta. Maintenance access, jos painaa eskiä, niin... Joo, Storaki olisi tässä tän jälkeen. Pölynimuri näkyy ja sitten avoin ovi käytävää. Joo, eli nyt mä tiedän missä me ollaan. Okei, ei näkynyt vihollisia. Ei. On, meen vaan. Aha, joku blokkaa. I got motion here! Aha, mä en nyt siihen tiedä. Niin... Saat se jotenkin rautettua sitä. Joku, no, me voidaan vetää se taaksepäin. Joo. Jos niin sinimeen eteenpäin pikkasen. Ja sitten Rami tulee tähän rappusiin. On varmina sinne sillä tota teisen. Joo. Ties. Minä pitää. Ei näy mitään vedä vaan. Police don't fucking shut that just down. Requesting panels. Hands up above your head. Standing by for further reports. Hands up, police, asshole! Now! Hands up, shit, asshole! Man. Now! Drop the weapons! Get on the ground! Now! Tähän meni näin sinne. Pistäänpä sinne kaasua. Joo. Nää, tässähän on lievennetty taas. Mulla on kans flasheja, mitä voi heittää. Kuulua askeleita. Pystyy. Down on your knees! Get on the fucking ground! Hands up, asshole! Now! Täällä on käytävä ja... Kaksi epäät. Hands up, asshole! Now! Get up! Hands up, do it now! Hands up, do it now! Ah, shit! Get on the ground! Now! They gassed us! Roger. Waiting for your orders. Remain silent. Bastards. Sock, this is entry team. Suspect killed. Olette hetkeä kummallakaan. Sini. On. Stay sharp. Joo, pistäkää tota... Otan tää pääkäytävä haltuun. Down on your knees! Pistäkää tota vetkeä niihin omiin. Joo. Eli vetke mihin? Oviin. Tää. Sä oot siin... Hetkinen missä? Mä oon tässä sun vieressä. Mihin sä oot vetke? Joo, pistä noihin tota... Tässä mun ja Ramin välillä noihin oviin vetket. Yes. Tää on niinku tyyli vessa vaan. Yksi siviili. Okay, noin, vetke laitettu. The police! Hands up above your head!
I didn't do anything. Pidestä takana muuten sinimus siellä oli. Stay calm. Your worst night. Cuffed and ready for trailers. Copy. Trailer standing by. Alright. No sit voitais kattoo, jos mä etenen tohon kulmaan oikeelle, niin kato toi rami toi ovi tossa meidän tossa kulmassa ja tota, Sini voi suojata sitten ramia. Pieni toimisto. En näe onko ketään pöydän takana, mutta todennäköisesti clear. Lupa tutkia. Okay. Joo, Sini messä, että tota... Tää oli noin pieni. Clear. Ei tarvitkaan kahta. Okay. Joo, nyt täytyy varmaan aina jonkun pitää sitä, sitä just sitä takana olevaa reittiä, kun siellä juoksi. Joo. Niin, että... Joo, mä pidän sitä. Sini halus päästä räiskiin. Tota, mä heitän... Mistä arves? Palo sisässä. What the hell? Huh? Ai se oli knifebangi. Hands up, do it now. Okei, okay, please, hands okay. Weapons. Shit, hands don't up. Shoot. Put your hands what up. The hell? Police, put Antaa your hands on the ground now. On the ground now. Nice. Hyvä työ. I don't know what happened. Standing by for transport. Jo mä. Sini sokastu. Okei. Okay. Mä pidän siitä tota sitä takana olevaa käytävää. Niin. Mä luulen, että se räjähtää vaan kerran. Ei. Mies tuoja ramia. Kaasu ainoastaan niinku käyttää pää. Tää oli nyt se iso tila. Bank tellers. Niin siellä on holvi toisessa päässä, missä mä näen ihan jotain liikettä. Elikkä yes. Niinku vasemmalta käytävältä saattais ehkä päästä siihen holvin viereen sillä että meitä ei ammuta. Tässä on aika pitkät välimatkat. Okei. Okay. No eihän sitten sillä, niin mä pidän tässä holvita. Tota... Siitä kattoo joku. Eli eka flashy. Ja sitten tota noin, se on lauennut, niin sitten pistät sinisen kaasu. Joo. Jees. Okay. Mä katon sitä. Yes, mun mielestä tää on flashy eikä nine bang, mutta katsotaan. Okei. Joo, no se nähdään. No. Yksi, kaksi, kolme. Oli siellä jotain... mä oon viisastunut tällä kertaa. Oli siellä nine bang. Heti. Kaasua vaan. Siellä liikkuu joku. Drop your weapon. Get those hands up. Drop. Lähtää holvia, siellä on siviili. Joo, se on kaksi siviiliä. Messin tota mun vasemmalle puolelle. There's a down suspect here. Roger that. Kuka sieltä sekä eteen että oikealle, jos tota no niin Rami ampuu eteen ja Sini ampuu oikealle. Tosta niinku iskien ohi. Niin mä tähtään tonne holviin. Edetkää vaan sitä seinämää pitkin Rami. Joo. Rami kyykyssä ja Sini Ramin takana. Over here! Help! Tuolla on pommipyötöllä yhdellä tyypillä. Niin tossa on toi käytävä mistä me tultiin. Hey, I'm not looking for trouble. Mä olen siinä holvissa asti, että Sini ketään. Siellä todennäköisesti on... Mä näen tuolta piipun. Okei, edessä. Täällä minne mä katon. Joo, tonne eteen. Siellä on kysyn piippu. Okei, okay, haluatko kaasua tai jotain? Mä heidän kaasun tonne holviin. Kumpaa? Tänne sinivasemmalla olevaan holviin. Joo. Joo, ja tuo pyssy on siis tuolla toisessa. Mihin me tähdätään nyt? Mene sinin vaan sinne tota holviin. Joo, tuolla on joku... Oikealla kontakti. Niin. Okei, okay, no. Juoksu vaan nopeeta sinne holviin päälle. Hands in the air! Put your hands up! Joo, täällä on epäiltä. Miksei se tipu? Hands up! Drop your knee! Sulla on... Onks sulla Sini non-lethal ase? On. Tuolla on harjoitus sun näkökivääri tuolla Sinillä. No. mä otin vaan sen ensimmäisen Leslie-talin, en mä tiedä mikä se on. Se on niinku splattisase. Eli se on rynnäkkökivääri, mikä ampuu pehmeitä kumikuulia. Okei, siviilit turvattu. Tää on ehkä flashbangit.
Niin kuin on tähän mennessä ollut. Jos tää kimmoitat senen kautta, niin... Joo. Niin tota noin, niin onnistumaan me pidetään se sitten. Jees. Ja me turvataan, että jos tuo holvissa on lisää, niin... Joo. Jees. Ready? Jees. Heitän pommin heitän. No niin, se oli flashbang. Hands up above your head, asshole! Get down! I wanna see hands! Hands up! Drop to your knees! No, mennään tota kaasulla sinne. Mä voin kiskata sinne kaasulla. No, vaihtakaa vaikka paikkoja, sieltä sinne menee ensimmäisenä, niin pääsee tappumaan. Joo. Okei, mä vaihdan mun blokki. Ai niin, sulla on... Joo. Onko valmis? Joo. Ei vaan. Ei kuulu iskimistä. Sini on ammuttu jalkaa mulle. Nyt kuuluu iskimistä. Joo. Put your hands up! Jostain vasemmat. Get on the ground, now! Se on vierinen volvi. Täällä. Get down! I wanna see hands! Please, hands up! Vaikutti siitä. Ilmastointi. Mulla on sellainen fiilis, että nämä olisi vähän voimakkaampia nämä aseet tässä. Okei, heti terroristi toisessa päässä huonetta. Niin, ja tuolla on ovella. Concessions, joo, toisen huoneen oven edessä, niin on epäilty, jolla on pitkä ase. No, tässä saattaa olla vielä kaasu. Tuossa saattaa olla se, että tois inin rynnäkkökivääri nyt ihan pätevä, koska jos sä voit tainuttaa sitä kaukaa, niin... Se on niinku splattisasa, supersplattisasa laapus. Voi tehdään semmonen niinku sää räiskimään. Niin tota, me tehdään vaan pelkällä räjäytyksellä ja sä menet sellaan niinku uudat perkeleesti ja räiskimään kaukana menee. Joo. Drop your weapon! Get those hands up! Hands up! Do it now! Police! Drop the weapon! Police don't fucking move! No niin, love sieltä. Hyvä. Kauhee reihitys. Joo, ja verta lentää seinään. Kato näitä luonin jälkiä tässä seinässä. Joo, vähän tehokkaampi splattissa se. No, mutta, kun mä yritin jotain edellistämisessä ampua tällä aseella, niin tota, ei se niinku, ei se jostain viidestä parista vielä niinku tehny mitään. No, 30. Nyt mä yritin apua vähän reilummin. 30 auttaa. Joo, mä ammun kaikki. Tossa on veritahra seinässä. Ei, se on vaan maalia. Joo. No mut siis se on ihan oikee rynnäkkökivääri, missä on vaan niinku luotion semmonen värikuula. Sitä käyttää harjoituksissa muun muassa, mut se sattuu. Oi oi. Tässä on niinku enemmän vaihtoehtoja näille Leslie-taleille. Oh! Niin tota, voi ottaa semmosia ihan kunnon haasteraneja, että pelkillä Leslie-taleilla. Okei, jos haluaa kaasua, pitää mennä kommandona. Mä otin no armorin ja mä saan 10 ammuttavaa kaasua mukaan. Sitten mulla on konepistooli MP5K4, missä on 2 lipasta. Ja 1 paineside itsellä. Ja kaasunaamari. Nyt varpaas johonkin kynnykseen puolelle. About joo. Sitä varten se paineside on. Tai itse asiassa tähän on turha pistää kaasua. Sini, etene vaan ja flippen perässä. Hands up! Drop to your knees! Hands up! Onks toi hissi? On se, joo. Varmaan ei kannata tässäkään modissa niitä käyttää. On tyyli. Elikkä tässä on portaikkoa. Otiks joku tän aseen? Oti. Elikkä Sini ja flippen, niin 625 oven eteen ja varovasti raottakaa ja menkää sitten sisään. Mä vahdin. Onko se lukossa? Joo. Joo, se on lukossa kans. Joo. Hitaasti vaan. Mä vahdin tätä portaikkoa tässä. Eli mä... Varovasti. Työnnän sitä ykkösen. Joo. Ei näy muuta kuin sadetta. Sadetta. Aivan, siis sadetta. Joo, sadetta. Oliks kellään vetkeä? Mulla on. Okei, eli flippen pakita ja pistä portaikon oveen, niin toi noin toi vetke.
Niin lähdetään tästä sitten niin kuin käytävässä, sadetta täynnä olevasta käytävästä niin tutkimaan näitä ovia. Elikkäs, ota Flippen vasen ovi. Mennään sisään, Sini pitää käytävän. Varovasti taas. No. Ei ollut kossa, okei. Okay. Joo, varovasti vaan. Kyllä tämä. Joo. Ei pääty. Mä pistän kaasun sisään, niin tehdään entristä. Ole hyvä. Mun perseeni. Otin osumaa, Sini, tuu tänne. Ota mun, ota mun paikka, niin mä paikkaan itteeni. Joo. Vasemmalla jatkuu tilaa. Vasemmalla on siviili tai epäilty. No siviili. Antautu. Mä pistän oikeeseen päähän käytävää kaasun. Voitte ottaa se haltuun. Täällä on vaan lisää ovia. Siihen seis, Sini seis. Joo, ovia vaan. Jees, me Flippenin luokse, mä pidän nää ovet. Katsotaanko siinä jotain epäätyä tuossa vasemmalla? Unauthorized. Ai, otako? Siis, no se tuli sieltä ase kädessä. Joo, oli kyllä vähän erikoinen toi. Tuolla on joku. Siihen seis. Toi näyttää siviililtä. Joo. Elikkäs Flippe pistää pakettiin. Sini, otetaan... Hands up, drop to your knees. Otetaan vaan tää ulkopuoli. Sini vasemmalla, minä oikealla. Aa, siellä on! No, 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 no. Siellä on... Oh, oh, no. Oh, no. Mitäs teo? Oho. Aha, sä päätit mennä yläkautta. Toi. Mitä te touhuatte siinä? Mä vähän parkouraamaan. Voi mennä sisään. Tuossa puolella... Oh no. Ei kuolematonta. Oh no. God damn it. Voi jatkoa. Eli, no okei, okay, huonot uutiset. Se käytävä on täysin auki. Ja vasemma... Okei, okay, yksi... Kaksi! Epäiltyä tulee kot... Okei, okay, oliks tässä tarpeeksi räiskintä? Ei vielä. Pistä Sini vaan menevää eteenpäin. No niin, Sini, sitä vaan lähe. En mä pääse eteenpäin, jos sieltä vaan tulee. Räisimpiä kaikki vaan. Kaikki kumoo. Ei, kuinka monta raatoa tässä on? Aika monta. Okei, okay, toi on Flippeni. Tarvitsin vaan nauraa, yks, kun näin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10 tyyppiä tässä käytävässä. No niin, täys 10. Niin meni. Ai, se oli kaasu. No joo, meni. No, mennäänkö? Joo, mene vaan. Suliks sä ne ovet? Joo, mä sulin ovet. Mä oon ovien takana. Täällä oli joku ikävä tyyppi. Mä tuun sinne. Kato vielä ton vessa, täällä taida olla. Tulemme. Oon täällä! Se olit sinä! Mä en sanoin. Ois tarvittu noita. Joo, sori, mä en kuule. Tää oli se, mitä mä ennustin, kieltä tapahtuu. No mut sä ammuit vaan hellästi. Mä ammuin vaan yhden laukauksen. Niin, kyllä. Mitä mieltä oot Flippen modista? Enkä ees päähän. No toi on ihan kiva, että ne voi seota ja rupee ampuu toisiaan. Ihan hauska lisä siinä.
Joo. No aika lailla sillä muuten samanlainen kivinki, että kun toi se FR, että kiva, että on noita erilaisia niinku leskittalaseita, niin niissä on vähän vaihtelun varaa, ja sit saa myös niinku tavallaan kaksi asetta plus jonkun leskittalin tai jonkun vastaavan britin sotkanin sitten.